päästä tuomaan. Okei. Okay. Tosi kiva. Sanna ei ollut nyt, oliks ollut? Ei, se on missä se Teo on, onko sitten tässä lähellä? No, mistä on tätä? Onko se video? Alopala. Video, joo. Tästä ilmestyy YouTubeen. No, todistusaineisto. Niin. Varmaan pahempaa kuin ei, tää oli tosi. Ja tällaista ihmisten seurassa se Risto viihtyy. Tässä on mun vanhempa. Tää on Jouni. Missä? Vanhainkodissa. Vanhainkodissa silloin. Onks nää ollu esiintymässä? Lauran. Silloin kun oli ihan pieni, se ryhmä oli vanhainkodissa. Mä liikusin siellä, että apua, apua, koska te joo. Eikä. Mulla on, mulla on nyt kaikki niinku kaikki täynnä. Akku loppu kohta ja sitten toi nää kortit on loppu. Mä jonkun verran sain. Niin, no joo, sen toisen varrin, niin. Se oli vähän pulskempi. Joo, se on nykyään pulskempi.